No hei. Ok. Enkine. Eikine. Niin. Mikä? Kiva tietää. Tiedän, kirjoitettu väärin. Ai Instas. Miksi en tajuu? Joo. En itse asiasta tiedä. Stalkkaa rauhas. Ok. Siis kestä tai mistä puhut? Ai jaa. Arvaa mitä? Se meni taas lankaan. Lyric prank. Oikeesti. Haha, juu. Mikä biisi? Seuraa mua. Kari on sun suurin fani. XD.